Hyvää huomenta ja tervetuloa kuuntelemaan keskustelua siitä, miten digitalisaatio ja kuntien tehtävien murros vaikuttaa kuntien ennuste- ja johtamismalleihin. Keskustelijoina meillä on täällä Kotkan kaupungin palvelujohtaja Jorma Haapanen, tekniikan tohtori ja kansanedustaja Jyrki Kasvi. Huomenta. Ja Serionin julkishallinnon liiketoimintajohtaja Laura Laiho. Huomenta. Sekä taitojen kehitysjohtaja Sari Kujala. Huomenta kaikille. Tervetuloa. Ja minä olen Tiia Ainola, toimin Microsoftilla kehitysjohtajana ja moderoin tätä keskustelua. Kysymyksiin vastataan sitten tämän webinaarin jälkeen, ja tämä webinaari myös nauhoitetaan, joten saatte siihen sitten linkin ja voitte jälkikäteen myöskin palata tähän aiheisiin. Aloitetaan sillä, että Sari ja Laura, miten tietojohtaminen kunnissa on muuttunut? No ainakin puhetta on riittänyt viime vuodet kovastikin, eli viimeisen 5 vuoden ajan, niin yhä enenevässä määrin. Ja se, mikä on selkeästi meidän kokemuksessa, on se, että yhä enenevässä määrin halutaan keskustella siitä, että mikä on se kunnan ulkopuolinen tieto, jota elinvoimaisen kunnan rakentamiseen tarvitaan. Et meillä on ollut käytettävissä ja hyödynnettävissä kuntien omaa sisäistä tietoa jo vuosien ajan, ja kunnat on sitä hyvin edistyksellisesti hyödyntäneet, toiset enemmän ja toiset vähemmän. Mutta nyt tässä maailman tilanteessa ja ennen kaikkea Suomen tilanteessa, niin me ollaan tultu sellaiseen tilanteeseen, että ihan se oma tieto enää yksin ei riitä. Ja ehkä se kunnat on ymmärtäneet sen datan arvon pääomana, ja myös paljon on puhuttu, pitkään on puhuttu, ja se niin kuin asian tärkeys on tunnistettu, mutta nyt on myöskin ehkä lähdetty niihin konkreettisiin tekoihin, että on lähdetty rakentamaan ratkaisuja ja tavallaan halutaan hyödyntää sitä dataa pääomana ja sen päätöksenteon tukena. Miten Jorma, sä oot siellä kunnassa sisällä, niin miten sä tän näet? Joo, siis mä näen hyvin pitkään samalla tavalla, että tietoa on ja se tiedon hyödyntäminen ja se lisääntyy koko ajan. Mutta kyllä mä näen tavallaan haasteena sen, että tavallaan miten, kun tietoa on yhä enemmän ja monista eri lähteistä nyt yhdistetään, niin miten pystytään se oikea niin kun, tai oleellinen erottamaan epäoleellisesta. Ja sitten varsinkin, kun nyt on yleisesti yhteiskunnassa tullut tämä ongelma, että hyvin niin kun kapeasta näkökulmasta saatetaan tarttua asioihin ja populistit lähtee viemään siitä pohjalta eteenpäin, niin se on se juttu. Ja sitten vielä se, että vaikka on tietoa asioista, niin musta oleellista on se, että entäs sitten? Mitä niiden pohjalta lähdetään tekemään? Ja se onkin musta se ehkä haasteellisin juttu. Tähän mun täytyy kommentoida sen verran, että tietoa on, mutta edelleenkin sen käsittely on aika manuaalista. Kyllä. Että se vie paljon aikaa siltä hyvältä analytiikalta ja siltä mahdollisuudelta hyödyntää sitä tietoa niin kuin sitten ihan siihen palveluiden ohjaamiseen ja palveluiden rakentamiseen. Kyllä. Miten te näette ennustemallien ja johtamismallien tulevaisuuden? No jos katsoo esimerkiksi, mitä Aasiassa on tapahtunut, niin siellä on menty jo big data-analyysiin. Että jos sulla mietitään vaikka Soulin liikenteen suunnittelua, niin on 10 vuodelta kerätty aineisto, jonka perusteella he tekevät jatkuvaa analyysiä, jonka pohjalta sitten esimerkiksi annetaan liikennetiedotteita, siis siellä on vähän samanlainen kuin sääennusteen tapainen liikenneennuste, joka perustuu tähän analyysiin, jolla pystyttäisiin ohjaamaan sitä, että pystytty saamaan ruuhkia vähenemään, pystytty esimerkiksi juhlapyhinä, on semmoisia juhlapyhiä ollut koko Koreassa, ettei yhtään liikennekuolemaa, kun meillä on aina arpajaiset, että kuinka monta kuolee Suomen juhannusliikenteessä, joululiikenteessä, ja on 10 kertaa isompi väestömäärä eikä yhtään liikennekuolemaa, koska ihmiset noudattaa niitä ennusteita. Ja tämä on johtanut siihen, että esimerkiksi Soulin keskustasta on pystytty purkamaan kokonainen valtatie, koska liikenne on muuttunut niin paljon jouhevammaksi ja sujuvammaksi sen takia, että se data on käytössä ja sitä käytetään aktiivisesti. Mutta se vaatii paljon dataa ja se vaatii sillä älykästä analyysiä, että tosiaan tämä manuaalinen malli ei enää riitä. Haluatko muut vielä kommentoida tähän tulevaisuuteen? Semmoista on hauska tässä. Suomessa otetaan esimerkkejä just Soulista ja maailmalta mitä suurimmista metropoleista. Ja sitten kun niitä halutaan niin kuin käyttää Suomessa esimerkkejä, niin se on pikkusen eri asia. Vaikka nyt jossain
parin tuhannen asukkaan pikkukunnassa, ja se on ihan eri asia. Suomessa niin kuin oikeastaan pääkaupunkiseutu on ainoa, missä voi edes vähäkään käyttää niitä vastaavia esimerkkejä. Tämä niin kuin toimitaan hyvin erilaisissa olosuhteissa pääosassa maata. Ja tämä on ihan totta, ja tämän takia tämä maakuntamalli ehkä mahdollistaa sen, että me saataisiin riittävän suuria yksiköitä, että meillä on jotain hyötyä siitä tietomassasta. Et ajatelkaa, että meillä on kolmasosa Suomen kunnista on sellaisia, että niissä syntyy alle 30 lasta vuodessa. Niin, että sä saa sieltä sellaista dataa, että sä pystyt käyttämään sitä esimerkiksi ennakoinnin välineenä enää. Se on pelkkiä anekdootteja. Kyllähän se analytiikkahan tulee, niin kun se on yritysmaailmassa lisääntynyt, se tulee myöskin lisääntymään ilman muuta. Ja ratkaisut on älykkäämpiä, automatisoidumpia, jolloin sitä dataa vaan on niin kun enemmän käytettävissä. Kyllähän sen on niin kuin, tavallaan itse olen nähnyt näissä, kun me ollaan tehty raportointiratkaisuja asiakkaille. Eli kun, se on vähän sellainen, että kun sä annat niin kuin jotain, niin sittenhän se tarve kasvaa koko aika. Eli tavallaan siihen niin kuin organisaatiot myöskin rupeaa oppimaan aika pian, että kun sitä dataa on, niin sitähän koko aika halutaan lisää. Mikä on ihan oikein. Mutta siis tämä oli musta hauska, että tietoa on. Ja siis se, musta tuntuu, että tässä on myöskin menty vähän siihen, että on mukava tietää. Ja siis, mutta se ei musta vielä, meillä on haastetta siinä, että saadaan se johtamaan toimintaan ja muutoksiin. Ja kun ihmisten elämä ei ole vaan, niin kun, se ei ole vaan liikennettä, niin. Se ei ole vaan terveydenhoitoa, se ei ole vaan kulttuuritointa. Mä olin tässä välillä tuossa tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus Tiekes-hommissa ja meillä oli tämmöinen älykkään liikenteen hanke, missä me oltiin mukana. Ja kävi ilmi, että esimerkiksi kunnat haluaisi esimerkiksi navigaattoreihin antaa tietoa siitä, että meillä on tämmöinen kulttuuritapahtuma, että se näkyisi vaikka navigaattorin ruudulle. Okei, että missä teillä on tämä joku JSON tai jossain muussa muodossa oleva tieto, että me voidaan niin kuin integroida sitä. Kyllä meillä on täällä joku Word-dokumentti. Eli se ei riitä, että se tieto on, sen pitää olla semmoisessa muodossa, että sitä pystyy niin kuin yhdistelemään muiden toimialojen tuottamaan tietoa. Ja ennen kaikkea vielä, jos tähän saan kommentoida, niin tämä tiedon visualisointi on minusta myös äärimmäisen tärkeää, että se data itsessään ei tiedä, niin kuin riitä, eikä se tieto itsessäänkään riitä, vaan se, että se tieto on visualisoitu sillä tavalla nykyisillä välineillä, että sitä voidaan niin kuin ihan kadun tallaajakin ymmärtää, että mitä tämä oikeasti tämä graafi tarkoittaa. Ja ennen kaikkea johtamisessa ja luottamushenkilötoiminnassa, niin se tiedon muotoilu myös siihen malliin, että sitä ymmärretään, niin se on mahdollista tänä päivänä. Ja sitä yhä enenevässä määrin käytetäänkin. Jyrki, sä tuossa aikaisemmassa kommentissa viittasit tähän maakuntamalliin, että on mahdollista sitä kautta ehkä saada riittävän suuria yksiköitä ja sitä kautta isompia kokonaisuuksia myös niin kuin ennusteen johtamismallien kannalta käyttöön. Minkälaisia muita skenaarioita näet tässä tulevaisuuden maakuntamallissa nimenomaan näiden ennusteen johtamismallien kannalta? No ehkä juuri tämä, että meillä lopultakin päästä siihen, että olisi yhtenäiset tiedon esitysvuodot, olisi määritelty se, mitä vaikka leikkauspäivä tarkoittaa. Meillähän on esimerkiksi terveydenhuollon puolella, havahduttiin tässä joku aika sitten, että meillä oli eri puolella Suomea eri tavalla määritelty leikkauspäivä, eri tavalla määritelty päiväkirurgia. Ja sitten kun me kerättiin näitä aineistoja ja tehtiin siitä tilastoja, ja sen pohjalta tehtiin poliittisia päätöksiä, niin me itse asiassa tehtiin ihan side silmillä, täysin luulojen perusteella, ei tiedon perusteella. Eli nyt kun mennään maakuntamalliin, niin samalla on ehdottomasti määriteltävä nämä niin kuin tiedon mitä käsitteet tarkoittaa, millä tavalla ne on oltava jossain, minkä tyyppisissä esitysmuodoissa ne on oltava, että ne on siellä helposti saatavissa, ettei jouduta käsin raportoimaan enää, vaan että ne tulee siellä, valuu sieltä automaattisesti valtion järjestelmiin. Että päästään tästä kuntien tietojärjestelmiä ja tiedonhallinnan tilkkutäkistä nyt jollain tällä tekosyyllä eteenpäin, koska onhan tämä ollut ihan hullu tilanne, että meillä on kaksi kuntaa vierekkäin. Tai otetaan terveys, joku päivystävä keskussairaala, niin siellä pitää päivystäjällä olla yli 10 tietojärjestelmän tunnukset, että se voisi katsoa, että nyt tuli tästä kunnasta tämä potilas tajuttomana. Nyt pitää mennä niiden terveyskeskukseen katsomaan, että onko siellä mahdollisesti lääkeallergioita. Tämä on aivan totta, koska kyllä tästä tiedolla johtamisen yksi keskeisiä niin kuin se, että jolla päästään eteenpäin, että pystytään vertaamaan niitä, joilla asiat toimii hyvin. Nythän meillä on tosiaan se tilanne, että niin kuin me ei täysin voida luottaa siihen kuntien väliseen vertailutiedon, koska luvut on syöneet hyvin erilaisia asioita. Mä olen tässä täysin samaa mieltä, että ne pitää tietää, mitä mikäkin luku pitää sisällään. Ja
mitä missäkin samalla jutulla saadaan, samalla panoksella saadaan aikaan. Et esimerkiksi kun mä oon ollut kunnallispolitiikassa ja mä oon joskus kysynyt, no mitä tämä maksaa sitten muissa kaupungeissa? Ja hän sanoi, että ei me tiedetä, koska meillä on esimerkiksi tilikartat on kunnilla erilaiset. Juuri näin. Et meillä on nyt Espoossa sinänsä mahtava mahdollisuus, että me ollaan ehkä ottamassa sama ERP-käyttöön kuin Turussa. Ja sen jälkeen meillä on sama tilikartta, mutta se tulee ERPin kautta. Ei sen takia, että olisi jossain määritelty, mikä on kunnalle sopiva tilikartta. Että voitaisiin vertailla niitä numeroita. Tällä hetkellä valtakunnassa on meneillään kansallisia hankkeita, joiden pyrkimys on tämän tiedon yhtenäistämiseen. Mutta ne tuntuu olevan kovin pitkiä hankkeita. Ja sitten kun saadaan jotain valmiiksi, niin toisesta päästä rupeaa jo vähän niin kuin hajoamaan. Että tällä hetkellä mun mielestä niin kuin näiden kansallisten hankkeiden niin kuin pituus on se ongelma, että me ei saada niitä tuloksia käyttöön riittävän nopeasti. Kuntatietohanke on yksi ainakin, joka on ollut ihan menestyksellinen, mutta on vielä kovin keskeeräinen. Ja sitten hirveän monessa kyllä tullaan tähän niin kuin itsehallinnon periaatteeseen, että kuntia ei pysty niin kuin lopuksi kovinkaan paljon pakottamaan käyttämään tietynlaisia normeja, koska tässä tulee aina se, että se on tätä perustuslain itsehallintoa vastaan ja näin päin pois. Ja tässäkin niin on kyllä osittain, että kunnat voi käyttää vähän sitä tilikarttaa, mitä sattuu huvittamaan. Ja laskee asioita yhteen sillä tavalla, kun huvittaa. Että jos peruskoulua yritettäisiin nyt perustaa, niin se olisi täysin mahdotonta. Perustuslain vastaista. Kuntiahan pitää saada itse määrätä, millainen koulu siellä on. Kyllä. On se sitten kiertokoulu tai korkeakoulu, niin se on kuntien oma asia. Että eihän tällä tavalla voi mennä sanelemaan, että opetusohjelmia ja tuntimääriä, lukukausia. Hei, vielä sen verran harpataan takaisin ulkomaille ja ehkä Eurooppaan, niin miten Jyrki vertaisit Suomen ennustejohtamismallien malleja esimerkiksi Euroopassa käytettäviin? Ollaanko edelläkävijöitä vai? Kyllä me mun mielestä ei ainakaan ole mitään hävettävää, mutta valitettavasti rima ei ole kauhean korkealla. Tässä oli näitä liikenteen ohjauksen ja näitä tietojärjestelmiä, oli semmoinen seminaari, missä olin kertomassa Suomen tilanteesta ja sitten kuuntelin muita, niin useimmat muut vastaavat kertoneet jostain alueesta, että joku Saksan osavaltion osa, niin siellä oli riittävän hyvä se tiedonhallinta, että pystyttiin tekemään asioita, mitä Suomessa pystytään tekemään jo valtakunnan tasolla. Tosin meillä on saman verran ehkä asukkaita kuin siinä Saksan osavaltion osassa yhteensä. Mutta ongelmana meillä on todellakin tämä, että meillä ei ole nämä käsitteet vielä hallinnassa. Metadata on ihan olematonta. Eli jos sä yrität sitten tämä on esimerkiksi avattu jotain tietokantoja. Sitten joku yrittänyt tehdä niin pohjalta jonkun palvelun. No mitä nämä numerot täällä tarkoittaa? Missään ei ole metadataa siitä, mitä nämä luvut on syöneet. Saati sitten, että se metadata, esimerkiksi jos liikenteen palveluita tehdään, sehän pitäisi olla kansainvälinen se palvelu. Ei riitä, että se metadata on suomeksi. Se on ihan sama kuin, että suomalaiset yrittäisivät tehdä eurooppalaista palvelua, ja sitten siellä on, tässä on jotain unkarin kieltä, mitähän täällä lukee? Kyllä. Sari ja Laura, te olette olleet paljon kehittelemässä näitä tiedolla johtamisen ratkaisuja, niin minkälaisia niiden nyt sit pitää olla tulevaisuudessa, nyt ja tulevaisuudessa ehkä? Jos me ajatellaan johtamisen tietopalveluita ja tietojohtamista laajemmin, niin tällä hetkellä tilanne on se, että meillä todellakin on sitä dataa käytettävissä, meillä on dataa hyödynnettävissä. Ehkä enemmän semmoinen väsymys semmoisiin isoihin järjestelmiin, jotka toteuttaisivat kaiken mahdollisen tietojohtamisen tarpeen ja ne tulevaisuuden ennusteet ja muut, niin sen aika mun mielestä on ohi. Me ollaan menossa enemmän semmoisiin tiedon ekosysteemeihin, jossa ketterästi ja nykyisillä teknisillä valmiuksilla pystytään tietoa yhdistelemään erilaisista lähteistä. Mä tarttuisin tuohon sanaan ketteryys, että kyllähän siis tämän päivän sana myöskin tässä niin kuin tiedolla johtamisen ratkaisujen kehittämisessä on se ketteryys. Eli ratkaisut tulee pääsääntöisesti jo pilvestä, ne on helposti käyttöön otettavissa, ne skaalautuu. Niiden niin kuin muutoskyvykkyys esimerkiksi tällaisiin niin kuin organisaation muutoksiin, mitä on tulossa, niin
se on paljon joustavampaa kuin mitä aikaisemmin on ollut. Eli kyllä niin kuin teknologia on mennyt ihan huimasti eteenpäin tässä viime vuosina näiden ratkaisujen kautta ja sen niin kuin sekä sen datan esikäsittelyn että sitten sen niin kuin visualisoimiin ja sen niin kuin loppukäyttäjän. Eli siellä on niin kuin hyvin paljon erilaisia työkaluja erilaisille käyttäjille. Eli kyllä se koko aika tulee helpommaksi se myöskin se maailma. Eli ei tarvitse olla enää niin kuin analyytikko, että sä osaat käsitellä dataa, vaan se tulee niin kuin kaikkien käyttöön. Ja se informaatio on niin kuin monessa eri pisteessä ja hyödynnettävissä. Että mun mielestä surullista on ollut jopa se, että kuinka kiinnostuneita kunnat ovat niin kuin siitä omasta palvelutuotannostaan ja muusta. Ja mun mielestä pitäisi yhä enenevässä määrin olla kiinnostunut niistä kuntalaisista ja niiden elämästä, niiden työllisyyksistä ja työttömyyksistä, heidän sosioekonomiastaan, heidän hyvinvoinnistaan ja perhetilanteistaan. Ja mä näen, että me ollaan sellaisen muutoksen äärellä nyt tällä hetkellä, että tämä tieto, joka on tavallaan niin kuin valtavaa pääomaa, niin se tulee niin kuin jakautumaan laajemmin ja yhä enenevässä määrin eri kanavista tullaan poimimaan myös tietoa kuntalaisista johtamisen tueksi. Ja kuntalainenhan ei niin kuin mieti asioivansa nyt sosiaaliviraston niin, tai Kelan tai työtoimiston. Tai hänelle se on yksi prosessi, yksi kokonaisuus. Ja se, että se pilkkoutuu, niin silloin katoaa vähän niin kuin se oman elämänkin hallinta siitä. Just näin. Ketterimmillään, mitä se tarkoittaa nykypäivänä? Miten nopeasti saadaan niin kuin ratkaisu käyttöön? No jos otetaan tällainen niin kuin Taito Asagan kaltainen ratkaisu käyttöön, niin mehän puhutaan ihan siis muutamien viikkojen käyttöönotosta. Mm-hmm. Jos oikein laitetaan niin kuin siellä kunnassa, niin kyllä me niin kuin talousraportointikin saadaan ihan jopa pari-kolme viikkoa parhaimmillaan. Mm-hmm. Ei nämä ole enää mitään massiivisia määrittelyprojekteja. Mm-hmm. Kellään ei ole tänä päivänä sellaisia aikaa ja itse me ei niin kuin sellaisia suositakaan, koska siis se on nopeampaa kehittää ja jatkokehittää sitä lopputulosta, ottaa nopeasti käyttöön, kun se määritellään jotain, joka sitten ei vastaakaan sitten joskus valmistuessaan sitä tarvetta enää. Eli kehitetään nopeasti, otetaan käyttöön ja jatkokehitetään. Niin, eli tarkoitat, että se on jo vanha syntyessään, kyllä, jos mennään perinteisen menetelmiin, vaan näin, että kehitetään, joo, kun mennään eteenpäin. Niin, tietojärjestelmät, nehän meillä on se hassu ajatus, että voi olisi joskus valmiita, mutta sehän tietojärjestelmähän on prosessi. Se on nimenomaan, ja organisaatiot muuttuu. Jos ajatellaan tällaista tiedolla johtamista, joka on, niin kuin, se on hyvin niin kuin organisaatio, rakenteethan meidän täytyy sinne rakentaa aina. No ihan se organisaatio, se ei, niin kuin, sehän muuttuu aina. Ja nyt tulee sote-uudistukset, ne muuttuu, mutta sitten taas tulee joku muutos hyvin luultavasti. Ei ole sellaista tilannetta, että maailma olisi valmis. Mm-hmm. Minulla oikeastaan tämä, mitä sanotte, niin just näin. Minua vähän ärsyttää se, että kun tästä tietojohtamista puhutaan, että se olisi joku valtavan iso yksittäinen juttu. Mm-hmm. Nehän on niin kuin pieniä tekemisiä eri vastuualueilla. Minusta niin kuin hyvä esimerkki on se, että niin kuin meillä tehtiin päivähoidossa tuotteistaminen, joka tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että kohtuullisen yksinkertaisella järjestelmällä on saatu aikaan se, että henkilöstöresurssit saadaan kohdentumaan paremmin lapsimäärää vastaavasti. Ja silloin on saatu satojen tuhansien eurojen säästöt pelkästään Kotkassa vuositasolla. Ja se on sillä tasolla, että varhaiskasvatusjohtaja pystyy sillä johtamaan ja vastaavasti päiväkodin johtajat samalla tavalla. Niin eihän se ole sen kummempaa asia, mutta kuvitellaan, että se on niin kuin koko kaupunkia koskeva joku valtava juttu. Vähän sama kuin digitalisaatio. Siitä puhutaan, että se on niin kuin joku tämmöinen yksittäinen. Siinä on pieniä asioita eri puolilla eri tavalla ja ne etenee eri tahtia. Jokapäiväisiä tekoja. Juuri näin. Mutta aina niissä jokapäiväisissä teoissa vaan pitää aina muistaa se, että tätä tietoa voi halutaan joku muukin myöhemmin kyllä, käyttää, kyllä, että kyllä, koko ajan pidetään se mielessä, koska me ollaan nyt rakennettu semmoisia hirveän tasokkaita rekistereitä sinänsä, mutta joiden käyttöaste jää tosi alaseksi, koska ne on tehty yhteen tarkoitukseen. Mutta tästä kanssa, tästä, mitä sanoit päivähoidosta, niin kannattaa myös muistaa se, että tiedetään, mitä siellä oikeasti siellä operatiivisella tasolla tehdään. Et meillä oli hyvä esimerkki tästä Espoon kaupungissa aikanaan, kun ulkostettiin päiväkotien juuri siivous. Joo. Kukaan ei vaan etukäteen tullut käyneeksi katsomassa, että mitä päiväkotien kaupungin omat siivoojat teki. Ja teki paljon muutakin kuin siivous. Mutta me tilattiin vaan se siivous ja saatiin siivous. Sieltä, hei, valtavat säästöt, että tämähän me ollaan tuhlattu rahaa. Ja sitten ihmeteltiin seuraavana talvena, kun lapset ei päässyt ulos. Joo. Koska ei ollut niitä siivoojia auttamassa niin kurahalareiden pukemisessa. Koska ei ollut tilattu sitä. Just niin. Hei,
aina uusien käytänteiden käyttöönottoon tai omaksumiseen liittyy ennakkoluuloja. Käydään läpi pari sellaista väittämää, mitä usein tuolla kuntakentällä etenkin kuullaan. Eli tiedolla johtamiseen ennakointimalleihin liittyen, niin ei meidän kannata ottaa mitään uutta käyttöä, että kun tämä pohjarata laatu on niin huono. Mitä vastaisitte? Onko pohjarata laatu showstopperi? Ei sinällänsä ole. Että kyllä niin kuin näitä ratkaisuja kannattaa lähteä tekemään. Siinä on vähän se ilmiö, että kun tavallaan meidän raportit sitten näyttää jotain hassua, joka johtuu siitä, että se meidän lähtödata on huono, niin kyllä se sieltä sitten rupeaa jo ihan vähän niin kuin itsestäänkin paranemaan se lähtöjärjestämien, kun sinne vaan ruvetaan kirjaamaan sitten asioita tarkemmin ja ohjeistetaan, kun se tulee näkyväksi. Toinen on sitten, että sellainen täydellisen laadun tavoittelu niin kuin ylipäänsä ja tässäkin, niin se on liian kallista. Ja varsinkin kun ruvetaan sitten, että tietyissä asioissa tietenkin niin kuin kirjanpitoissa pitää olla sentilleen, mutta sitten tietyissä asioissa lasketaan vaikka asiakaskohtaisia kustannuksia, niin se, että maksaako meidän joku asia 253 euroa vai 256 euroa, niin ei silloin niin kuin merkitystä, kun me seurataan yleensä se trendi ja se, mihin suuntaan asiat on menossa, on tärkeämpi kuin se, että onko se nyt niin kuin pilkulleen juuri oikein se luku. Mä oon täysin samaa mieltä. Siis riittävä tarkkuus riittää. Joka tapauksessa meidän pitää parhaaseen mahdolliseen tietoon perustaa se, mitä me joka tapauksessa tehdään. Ja sehän on jo arvokas tulos, että me nähdään, että hei, meillä on tässä datassa jotain ongelmaa. Ja tälle täytyy tehdä jotain, että ei se saa olla se este. Että se vähän niin kuin, että me ollaan tässä suossa nyt, ei tältä kannata ruveta nousemaan ylös. Kyllä, ja mä näen paljon konsultointitöitä tehneillä kunnille, niin mä näen, että se kierros kierrokselta myös näissä selvityksissä datan laatu aina paranee, kun se tieto julkistetaan ja sitä ruvetaan niin kuin analysoimaan sitä tietoa, niin kyllä siinä se itseänsä ohjaava toiminta tapahtuu. Tämä on musta juuri se, että kun tieto julkistetaan, niin kun siinä on muiden tietoja rinnakkain, niin alkaa, niin kuin, että jos meidän luvut kovasti poikkeaa jostakin, niin sitten aletaan pureutua niihin. Tämä on musta, ja mun mielestä sitten, jos ajattelen tuolle laajemminkin, niin tällä hetkellä oikeastaan alkaa olla semmoinen aika kunnissa, että tämmöinen niin kuin johtaminen, joka ottaa tuekseen tämmöistä läpinäkyvämpää niin kuin tietoa ja sen altistamista muiden kollegojen ja muiden toimialojen johtajien niin kuin, myös tarkasteluun, niin se myös niin kuin parantaa sitä laatua. Se on uudenlaista johtamista ja sitä mä oon kyllä positiivisesti seurannut viime vuosina Suomen kunnissa. Ja läpinäkyvyys kanssa edistää sitä demokratiaa. Kyllä, että kyllä. On se aika kumma, että Yhdysvalloissa on jo vuosien ajan niin kuin kaikki liittovaltion hankinnat jokaista yksittäistä kynää myöten on katsottamissa verkossa. Te voitte mennä Yhdysvaltojen liittovaltion sivuille ja sieltä löytyy tieto siitä kynästä, keneltä se on ostettu, miten se hankintaprosessi on tehty, kuinka monessa Suomen kunnassa pystytään samaan. Ja me ollaan olevinamme läpinäkyviä ja demokraattisia. Tässä on nyt sivuttu, mennään kohta toiseen väittämään, mutta tässä sivuttiin sitä, miten se johtaminen siellä kaupungissa muuttuu. Jorma, kerroit yhden esimerkin, mitä tapahtui siellä varhaiskasvatuksen puolella, ja Sari, sivusit myöskin tätä, mutta että käydään vielä semmoinen lyhyt keskustelu siitä, että miten se johtaminen oikeasti muuttuu silloin, kun ruvetaan muuttamaan näitä tiedolla johtamisen ja ennakointimalleja ja saadaan tarkempaa tietoa. No, mä sanoisin niin kuin ihan operatiivisena johtajana, musta se on kaksi asiaa, mitä mä nostan, niin korostan. Toinen on asenne ja sitten toinen on se niin kuin osaaminen siinä, että niin kuin musta meillä on edelleen niin kuin liian paljon sellaista, että ei niin kuin haluta käyttää sitä tietoa siellä osana sitä johtamista ja toiminnan kehittämistä. Mutta sitten niin kuin, erityisesti meidän niin kuin keski- ja väli, niin kuin lähiesimiesten sitä niin kuin osaamista pitää kehittää reippaasti. Kyllä mä sanoisin, että meidän niin kuin varmasti Sarikin on nähnyt niin kuin ylin johtujen, niin kuin ylemmän tason esimiehet koko lailla hyvin jo alkaa olla kartalla, mutta sitten kun mennään sinne keski- ja välijohtoon, siellä pitää valmiuksia lisätä huomattavasti ja myöskin asennetta siihen, että se tiedon käyttäminen niin kuin johtamisessa, niin se kuuluu osaksi sitä tekemistä. Ja tähän liittyy myös musta se, että kuntapuolella ei ehkä niin kuin vielä riittävästi ylipäänsä johtamista nähdä niin kuin riittävän arvokkaana osana sitä työtä. Meillä voisi sanoa, että monet osastohoitajat saattaa johtaa sen kokoista budjettia, mitä monet keskikokoiset yritystenkään johtajat ei johda. Ja tähän tartun, niin kyllähän se
juuri siellä ruohonjuuritasolla, missä ne eurot kulutetaan ja sitä perustehtävää tehdään, niin kyllähän juuri siellä tulisi olla se ymmärrys siitä, että mikä minun esimerkiksi jonkun vanhustyön ohjaajan vaikutus on kokonaisuuteen, kun mä teen jonkun laitossijoitusehdotuksen tai muun, että mikälaiset kustannusvaikutukset juuri minun toimillani on. Ja ainakin vielä muutamia vuosia sitten, niin tosiasiallisesti hyvin vähän siellä ihan ruohonjuuritasolla käsiteltiin oikeastaan talouden kysymyksiä ja sitä, miten se minun toimintani vaikuttaa ja meidän yksikön toiminta vaikuttaa tähän isoon kokonaisuuteen. Ja kyllä se lähtee ihan niin kuin meidän kuntapuolen, varmaan niin kuin ylipäänsä julkisen puolen perinteisesti ja budjetointimalleista. Se on ylhäältä alas ja sitten yksikölle annetaan, että tämä raha on ja ei siinä paljon. Mutta sehän on tässä riskinä, että sitten valitaan vääriä indikaattoreita, kyllä, joita, juuri näin. Joita käytetään. Tämä on se vanha totuus, että mitä mittaat, sitä saa. Kyllä. Että klassinen esimerkki oli kai tämä Yhdysvaltain naivaston hammaslääkäreiden seurantamittariksi valittu. Kuinka monta hammasta on poistettu? No jostain kumman syystä diagnoosit alkoi muuttua tukemaan sitä, että aina piti poistaa. Että sen parempi hammashoitoyksikkö. Mutta tämä kuulosti nyt, Sari, tämä sun viimeisin kommentti siltä, että itse asiassa tietojohtaminen kuuluu kaikille. Ihan siitä huolimatta, että se on jokainen ihan miltä tahansa tasolta voi johtaa omaa tekemistä ja jokaisen tulisi johtaa. Mutta poliittisille päättäjille tämä on tosi iso haaste ja se vaatii älyllistä rehellisyyttä, koska mitä enemmän tietoa, sitä helpompi sieltä on poimia, että toi vastaa nyt mun ennakkokäsitystä ja poliittista tavoitetta. Ja nyt mä rupean niinku saarnaamaan vaan tätä lukua ja unohdan kaikki ne muut luvut siinä ympärillä. Tämä vaatii myös paitsi niin kuin virkajohdolta, niin myös poliittiselta johdolta vähän toisenlaista ajattelua. Ja, kuten sanottu, älyllistä rehellisyyttä. Mä olen iloinen, että sinä sanoit poliitikkona tämän. Tämä on aivan totta. Että se on niin kuin nyt tällä hetkellä hyvin niin kuin, se on haastava ilmiö, että niin kuin sieltä poimitaan yhdestä näkökulmasta joku pieni osa-alue ja niin kuin sieltä, se edellä lähdetään viemään asioita eteenpäin. Ja se, kun nyt on tämä some ja muu, niin se saattaa saada hyvinkin niin kuin johtavan aseman keskustelussa joku ihan väärän lähtökohta. Kyllähän puhutaan tässä niin kuin tiedon demokratisoinnista, että tavallaan jaetaan sitä tietoa jo niin kuin organisaatiossa niin kuin, ja sitä pystytään sitten käyttämään erilaiset käyttäjät. Ja tietysti se, että nämä niin kuin nykyaikaiset visualisointivälineet ennen kaikkea, niitähän tarkoitus on se, että kun meillä on valtava määrä sitä tietoa, niin kukaan ei pysty lukemaan niitä tuhansia rivejä sitä Excel-taulukkoa, vaan että sieltä niin kuin nousemme poikkeamat. Ja silloin tietysti kun voidaan, niin ehkä, en tiedä, toivottavasti se myöskin estää sitä, että ei sellaisiin niin kuin yksittäisiin asioihin, vaan niin kuin nähdään niitä isoja juttuja. Ja tietysti niin kuin näissäkin indikaattoritkin muuttuu koko ajan. Nyt esimerkiksi kun meillä on tullut tämä niin kuin maahanmuuttokysymykset tässä, niin kyllä niin kuin kuntien vielä niin kuin 1,5 vuotta sitten, niin varmaan mittarit toivottavasti on muuttunut, koska meidän ympäristö on muuttunut ihan tässä hyvinkin lyhyessä ajassa. Kyllä. Ja vanhojen mittareiden merkitys on muuttunut, koska kaikki on vähän sidoksissa kaikkeen. Kyllä. Joo. Hei, niin mennään sitten vielä tähän toiseen väittämään, mitä kuullaan. Me ei nyt lähdetä tekemään yhtään mitään, koska tämä sote-uudistus on tulossa. Odotetaan sitä. Miten te tähän vastaisitte? Kannattaako lähteä vai eikö kannata? No, tietenkin. Kyllä minä niin kuin sanoin, että sote-uudistus, minusta se on ensinnäkin välttämätön, että saadaan isompi kokonaisuuksia. Mutta se on kuitenkin alkuvaiheessa joka tapauksessa hallinnollinen muutos. Ja se, että eihän se niin kuin kehitys katkea mihinkään. Et jos jäädään vuosiksi odottaminen, se on pahinta, mitä voi tehdä. Et joka tapauksessa me tiedetään, että mihin suuntaan asiat on menossa, niin kaikkea, mikä on sinne päin, niin pitää koko ajan viedä eteenpäin. Eihän tämä maailma pysähdy mihinkään. Eikä me vielä edes tiedetä, minkälainen tästä sote-mallista loppujen lopuksi tulee, niin jos me jäädään odottaa, niin ei tiedä. Et ilman muuta kaikkea pitää viedä täysillä eteenpäin. Monessa kunnassa valitettavasti on jääty odottamaan. Kyllä. Ja kyllä. Tai sitten on pahimmat tapaukset ollut semmoisia, että on lähdetty tekemään ratkaisuja, joilla halutaan lykätä sen sote-uudistuksen vaikutuksia omaan kuntaan, että tehdään semmoisia sopimuksia tai tietojärjestelmähankintoja. Tällaista kerrotaan kylillä, että jopa yritetään saada semmoinen tietojärjestelmä, että onhan tämä epäyhteensopiva tuon naapurissa olevan ison kunnan järjestelmän kanssa, että meitä ei voida pakottaa kuntaliitokseen tai yhteistyöhön. No. Tiedä kuinka paljon tästä on totta, mutta jo se, että tämmöisiä juurutaan, niin kertoo jotain. No, mutta siis ottamatta poliittisesti kantaa, mutta kyllähän nämä hyvin pitkät ulkoistussopimukset, mitä on tehty nyt musta aika reippaasti, niin kyllähän ne on tietynlaisia, niin kuin, saattaa olla sitä, että niin kuin betonoidaan rakenteita. Tai ehkä halutaan pelätään, että tässä sote-uudistuksessa tulee sellainen hässäkkävaihe,
Niin. Että ajatellaan, että tällä päästään sen yli siihen sitten tulevaan suvantoon. Kyllähän jos ajattelee niin kuin tietojärjestelmien tällaisten niin kuin saakakaltaisten ratkaisujen näkökulmasta, jossa todellakin niin kuin tavoitteena on se, että kerätään ja harmonisoidaan sitä dataa yhteen paikkaan, niin eihän ne, jos vertaa nyt esimerkiksi yksityisen sektorin, niin kyllähän siellä yritysostot, organisaation muutokset, nehän muuttuu koko aika. Eli kyllähän niin kuin tämän päivän tietojärjestelmät on niin kuin joustavia siinä, että me pystytään irrottamaan sieltä osia. Ja aina me tarvitaan sitä pohjadataa, oli se organisaatio mikä hyvänsä. Eli kyllä nyt kannattaa ilman muuta lähteä tekemään, koska se työ on joka tapauksessa edessä. Me ei niin kuin pystytä enää johtamaan, eikä niitä uusia alueita pystytä johtamaan ilman, että meillä on se data laajasti käytettävissä. Joten kyllä se on niin kuin, ei tarvitse jäädä odottamaan, se työ ei missään nimessä ole turhaa. Ei, ja jos mä ajattelen tämmöisiä, niin kuin, tätä valtavaa siirtymävaihetta, joka tässä nyt tulee, joka tulee varmasti kestämään kymmeniä vuosia, näin tämä on niin kuin mun veikkaus, ja ainakin todella pitkän ajan, niin tämän siirtymävaiheenkin ajan kuntien pitää toimia elinvoimaisina ja pitää huolta kuntalaisistansa ja siitä tiedosta, joka heillä on käytettävissä, sitä pitää voida eri lähteistä myös siirtymävaiheessa yhdistämään. Ja näin mä näen ja puolustan edelleenkin tällaisia ekosysteemipohjaisia ratkaisuja, joissa sitten sitä mukaan, kun se tiedon tarve tietystä lähteestä niin kuin tyrehtyy, niin se voidaan tavallaan sulkea sen järjestelmän ulkopuolelle ja siirtyä siinä vaiheessa seuraavaan. Eli tämä siirtymävaihe on myös niin kuin tunnistettava ja otettava niin kuin tosissaan. Eli toi tarkoittaa siis käytännössä sitä, että pelko turhista investoinnista on käytännössä turha, koska nyt sä investoit johonkin, mutta kun se ekosysteemi orgaanisesti ikään kuin kehittyy sen tarpeen mukaan, niin oikeastaan semmoista turhaa investointia ei synny. Kyllä, juuri ja pidetään huoli siinä, kun sitä uudistetaan, että ei jäädä tällä kertaa sitten sen datan vangiksi, sen järjestelmän vangiksi. Meillä on vielä aika paljon näitä vanhoja järjestelmiä kunnissa, joita ei uskallettu päivittää, koska ei saada sitä vanhaa vaikka potilastietoa tai asiakastietoa jouhevasti siirrettyä uuteen järjestelmään. Että, no hyvä esimerkki tästä kahden vanhan järjestelmän välillä. Eräässä kunnassa oli tällainen tapaus, että hammashoidon potilastietojärjestelmään olisi haluttu tuosta hammashoidon ajanvarausjärjestelmästä. Että kun ne samat henkilötiedot on niissä kummassakin, että ei tarvitse kirjoittaa molempiin käsityöllä sitä samaa tietoa, niin samalta toimittajalta, niin minusta kuinka monta 10 000 euroa sen rajapinnan avaaminen olisi maksanut, koska rajapinta oli toimittajan omaisuutta. Kyllä. Ja tähän ei saa mennä, koska silloin tulee just tämä tilanne, että tämä sote-uudistus pakottaa purkamaan sen vanhan hankinnan. Hei, mitä tämä ennusteen johtamismallien muutos tarkoittaa nyt sitten kansalaisten kannalta tai meidän kansantalouden kannalta? No, puhuin tuossa niin kuin tiedon demokratisoinnista, niin kyllähän me, kun me saadaan tällaisia niin kuin sitä dataa avattua kunnan työntekijöille, virkamiehille, luottamusmiehille, ihan samalla tavalla sitä saadaan halutussa määrin, niin paljon tai niin vähän kuin halutaan, niin myöskin avattua ihan sinne ja päivittymään automaattisesti vaikka sinne kunnan verkkosivulle ihan, jotta kuntalaiset pääsee purautumaan ja tutkimaan sitä, että ihan siis tämä on nyt niin kuin selkeä sellainen, sen tiedon jakaminen ja se, että siihen pääsee myöskin kuntalaiset käsiksi, niin sehän helpottuu näiden uusien ratkaisujen myötä merkittävästi. Siis kyllähän tämä väistämättä parantaa niin kuin julkisen puolen työn tuottavuutta, että meillä menee todella paljon työtunteja hukkaan siinä, että tieto ei ole käytettävissä, tehdään hoitovirheitä ja otetaan nyt esimerkiksi paljon maksaa se, että lonkkaleikkaus menee pieleen, kun on väärän potilaan lonkkanivellet asennetaan toiselle henkilölle sen takia, että tieto ei ole kulkenut. Tämmöisiä tapauksia on. On, kaikkia löytyy. Joo. Ja kaikki on vaan niin kuin tiedonhallinnan virheistä johtuvia. Ja sitten se ylimääräinen työ. Tässä aikanaan Kuopion yliopistossa oli tehty selvitys, joka kerrottiin eduskunnan tulevaisuusvaliokunnassa, että kuinka paljon aikaa menee tiedonhallintaan erikoissairaanhoidossa, niin se oli 60-70% työtunneista. Kyllä. Ja kun iso osa tästä on kuitenkin automatisoitavissa, jolloin vielä työn laatu paranee, se jälki paranee ja tulokset tulee ajantasaisesti. Kyllä. Kyllä tämä on iso loikka mahdollisuus. Ei sössitä tätä. mä toivon samaa, että tämän kaiken avulla pystytään niin kuin saamaan
meidän toimintaa ylipäänsä tehokkaammaksi, koska nyt meillä on todella pirstaloitunutta ja siiloutunutta monessa kohtaa tämä toiminta, että kun saadaan avoimeksi tämä tieto ja enää toiminnat menemään yhteen. Mutta se vielä tuohon, mitä sanoit, että kun tieto on kaikkien käytettävissä, niin sitten kyllä minusta tässä pitää tiedostaa se haaste, että miten me niin kuin autamme tulkitsemaan sitä ja poimimaan sieltä sen oleellisen epäoleellisen, koska se on juuri tämä niin kuin tämän valtavan tiedon. Siitä voidaan myös hyvin helposti tehdä halutessaan vääriä johtopäätöksiä. Kyllä, mutta niinhän sitä tänäkin päivänä sä voit koota niin kuin ihan juuri sellaisen raportin kuin sä haluat, niin eihän se sinällään sä en usko, että se tilanne muuttuu, mutta kyllä mä niin kuin ilolla kuuntelin, ollaan tehty tuossa kuuntelin yhdellä asiakkaalle, että heillä siellä ihan niin kuin sellaiset, niin kuin, kun tietoa ollaan kerätty tällaiseen tietovarastoon, niin siellä ihan muut kuin tavallaan se, niin kuin, jolle ollaan sitä raportointia kehitetty, niin puhutko, että no tätä data onkin tuolla tietovarastossa, että jos me otetaankin nyt se sieltä ja tuo tuolta, ja ne oli ihan tällaisia niin kuin toiminnan henkilöitä, jotka pystyisivät niin kuin tietoa yhdistämään niin kuin omaan käyttötarkoituksensa ja ymmärtää sen niin kuin yhteisen tietopohjan, sen merkityksen. Eli kyllä se niin kuin, siinä mielessä se kannattaa, koska sieltä niin kuin myöskin toivottavasti syntyy niitä innovaatioita ja aha-elämyksiä ja kun niin kuin tavallaan ihmiset pääsee käsiksi siihen dataan sellaisilla välineillä, että ne pääsee niin kuin pyörittelemään ja katsomaan, että ahaa, kun noita asioita yhdistelen, tähän näyttääkin tällaista. Valtionkonttorissa on nyt sellainen hanke, että niillähän on ollut verkossa ja palveluista näkee valtion kirjanpidon, mutta se on tarkoitettu virkakäyttöön. Ja nyt ne on avaamassa sen kansalaisten käyttöön. Joo, ja se on myös se käyttöliittymä ja käsitteistö ja kaikki muu on jouduttu siinä miettimään uusiksi, että sitä kannattaa seurata. Eli jos tuosta summaisi, niin tämä tarkoittaisi niin kuin kansalaisten kannalta ehkä parempia palvelukokemuksia ja niin kuin tiiviimpää vuorovaikutusta. Kansantalouden kannalta ainakin merkittäviä säästöjä viitaten tähän. Tähän Jyrkin kommenttiin siitä tuntien säästöstä. Mutta tässä pitää myös olla jälleen kerran tarkkana, ettei käy niin kuin HUSissa aikanaan oli tällainen tapaus, että oli katsottu, että tämä on vähän ruma tämä käyttöliittymä tässä järjestelmässä, missä kirjataan potilastiedot. Joku työntekijöiltä mitään kysymättä oli päättänyt tilata siihen graafisen käyttöliittymän päälle, jonka jälkeen niitä sitten haettiin valikoista niitä kenttiä ja klikkailtiin. Koneita ei tietenkään päivitetty ja graafinen käyttöliittymä vaati lisää laskentatehoa. Mä satuin olemaan kontrollissa ja siinä makoilin ja juttelin sen hoitajan kanssa ja me laskeskeltiin yhdessä, kuinka monta kymmentä henkilötyövuotta pelkästään HUS menetti tällä yhdellä huonosti toteutetulla käyttöliittymäuudistuksella. Ne on tärkeitä. Mä voisin vielä yhden tämmöisen kansantaloudellisen niin kuin hyödyn tästä tiedosta, tiedon hyödyntämisestä kertoa. Noissa eräällä alueella tehtiin tämmöinen perusterveydenhuoltoon liittyvä iso selvitys ja siellä yhdistettiin lastensuojelun kustannusten ja työllisyyden välistä korrelaatiota ja yllättävää olikin se, että hyvin tämmöiset voimakkaat lastensuojelulliset toimenpiteet korreloi hyvin työttömyyden kanssa. Eli silloin tullaan sillä alueella semmoisen tosiasian eteen, että kuinka paljon käytetään esimerkiksi ennaltaehkäisevään työhön vai olisiko järkevämpää jotenkin saada niitä vanhempia kenties tai ainakin kokeilla, että jos vanhemmille kohdennettua mukavaa puuhastelua päivässä aikaa, niin olisiko sille niitä vaikutuksia. Eli me tullaan sellaiseen todellisuuteen, jossa ne keinot, joilla me voidaan esimerkiksi perheiden tai kuntalaisten elämään vaikuttaa, niin ne voi ollakin, että ne on jossain muualla ne selittävät tekijät ja siten ohjaavat sitä toimintaa. Tämä on yksi esimerkki yhdeltä alueelta. Kyllähän tämä analytiikka, kyllähän sen pitää pohjautua, että me pystytään tekemään parempia päätöksiä, koska me tiedetään eri asioiden vaikutuksia toisiinsa ihan eri tavalla. Hyvä. Meillä alkaa aika päättyä. Onko tähän vielä jotakin kommenttia, mikä halutaan nostaa esille vai? Ehkä se rohkea etunoja, että nyt ei enää kannata jäädä makoilemaan niiden vanhojen saavutusten lämpöön. Kiitos. Lämmin kiitos keskustelijoille ja kaikille kuulijoille siellä linjoilla. Ja tämä webinaari on siis nauhoitettu, se on katsottavissa noin viikon sisällä tuolla verkossa ja saatte siihen sitten kaikki sähköpostitse linkin. Saagan tarinaan pääsee tutustumaan taitoa.fi-sivustoilla tarkemmin. Kiitoksia, mukavaa päivänjatkoa.